Lämpimästi tervetuloa Bar Muscle Up kouluun. Ja käydään tää muscle up ensin tässä taululla läpi ja sen jälkeen mennään tekemään nämä eri vaiheet sitten ihan niin sanotusti oikeesti. Ja mä tykkään jakaa Bar Muscle Upin 5 eri osuuteen. Ja tää kaikki alkaa siitä, että me hypätään kuppiasennossa sinne tankoon. Ja tää, miten sä hyppäät sinne tankoon, määrittää hirveästi, että miten se sun toista tulee menemään. Et jos sä kuset ton alkuhyppyn, niin se voi pilaa jo kaiken. Eli super tärkeä osuus on se aloitushyppy. Kun me ollaan hypätty kuppiasentoon, mä annetaan kuppiasennon meidän kuljettaa sinne tangon toiselle puolelle, jolla me tehdään hyvä arch-asento. Arch-asennon jälkeen me lähdetään nostamaan meidän jalkoja niin ylös kuin mahdollista. Ja kun meidän jalat on täällä ylhäällä, seuraavaksi meidän lantio lähtee ojentumaan. Ja lantion tehtävä on keventää sitä vartaloa, se ei tee sitä koko työtä. Nyt kun meillä on voimakas lantion ojennus, niin sen avulla meidän vartalo kevenee ja sen jälkeen me lähdetään painamaan meidän käsiä voimakkaasti alaspäin. Me painetaan tankoa kohti lantioa. Eli tässä kannattaa miettiä painamista alaspäin, ei leovetoa. Neljännessä osuudessa me ollaan tosiaan ojennettu meidän lantio, ollaan painettu tankoa alaspäin. Nyt seuraava vaihe tästä on sitten kääntö päälle, eli lähdetään viemään itseämme tangon päälle. Voidaan kuvitella maailman nopeinta vatsalihasta, kuvitellaan, että otetaan lippis pois päästä, jolloin me päästään tangon päälle. Ja boom, siinä on meidän muscle up. Se, mikä tekee tästä liikkeestä hankalaa, on se, että nämä kaikki 5 eri osuutta, mitä tapahtuu oikeassa järjestyksessä ja oikeaan aikaan. Hyvä, se siitä tauluversiosta. Mennään katsomaan nyt ihan oikeasti, miten se liike tehdään. Okei, eli ensimmäinen osuus, hyppy kuppiasennossa. Ja näitä pitää tehdä oikein. Eli me halutaan hyppää hieman irti tangosta. Ei missään nimessä suoraan tangon alta. Tässä me ei saada mitään vauhtia. Eli otetaan itsemme pikkasen irti ja hypätään kuppiin. Ja kun mä hyppään siihen kuppiasentoon, niin mä odotan siinä kuppiasennossa niin kauan, kunnes mä oon tullut kokonaan tämän tangolinjan toiselle puolelle. Ja vasta sitten mä avaan artsiin. Eli yleisempiä virheitä, mitä mä näen, kun ihmiset tekee muscle upia, niin ne ei malta pysyä siinä kuppiasennossa, vaan ne avaa sen kupin liian aikaisin arch-asentoon. Eli se näyttäisi tältä. Ja silloin se rytmi kusee. Eli malttakaa, pysykää siinä pitkään siinä kupissa. Pysy. Ja sitten vasta auki. Ja tuo on sinänsä ärsyttävä osuus, koska tuossa moni tiedostaa sen, mutta silti ne ei malta pitää. Et se saattaa tosi pienikin virhe siinä, että sä alat pikkasen liian aikaisin sekoittaa sitä pakkaa. Niin olkaa tarkkoja siinä, että pysykää siinä kuppiasennossa niin kauan, kunnes te olette päässyt oikeasti tankolinjan yli. Sitten vasta tehdään se avaus. Toinen virhe, mitä monesti näkee, on se, että hypätään taas liian kaukaa. Tää antaa liikaa vauhtia. Ja myös semmonen virhe, että kun me hypätään siihen kuppiasentoon, niin se meidän kuppi ei olekaan kuppi, vaan me hypätään arch-asentoon. Eli sä et voi hyppää tankoon. Tässä asennossa on archi, me pitää hyppää kuppiasentoon. Ei näin, vaan näin. Ja tässä näkee monesti myös sitä, että okei, me saadaan korjattua ne jalat jotka takana, mutta sitten me ollaan tämmöisessä suorassa variantissa, tämmöisessä kynttilävariantissa. Sitten se näyttää täältä. Se ei ole vieläkään kuppi. Ja sitten näkee myös variantissa, missä yliammutaan se kuppi, mikä näyttää täältä. Jolloin se muistuttaa enemmänkin istuvaa asentoa kuppia. Me muistakaa, että kuppiasento, niin se on aavistuksen verran jalat tuolla edessä. Ja jos siellä jäätävän ylhäällä. Kun sä hyppäät kuppiasentoon, sä haluat pitää varpaat ojennettuna, molemmat jalat vierekkäin ja jalat suorassa. Eli osuus 2, arch-asento. Me äsken harjoiteltiin hyppyä siihen kuppiasentoon, ja se kuppiasento tuo meidät arch-asentoon.
Pari juttua, mitä artsasennossa voi tehdä väärin. Ensimmäinen asia on se, että me lähdetään koukistamaan niitä meidän käsiä. Pitäkää kädet rentona. Älkää tehkö tätä virhettä, että koukistatte käsiä. Te menette omaan ääriasentoon siinä artsissa, ette yhtään sen pidemmälle. Kädet on rentona. Ette lähde koukista ja hakea sitä kautta isompaa artsia. Toinen juttu, mitä artsissa näkee, on meidän jalat. Niin me lähdetään tuomaan meidän jalkoja koukkuun tänne kohti pakaroita. Pitäkää jalat suorassa. Artsissakin te haluatte pitää jalat yhdessä ja suorassa, katse eteenpäin. Kolmas vaihe on jalkojen nosto. Ja kun me lähdetään nostamaan niitä jalkoja ylös, niin samaan aikaan me siirretään meidän katse kohti tankoa. Ja te haluatte pitää teidän jalat ihan suorassa. Ette halua laittaa niitä koukkuun, vaan jalat suorassa niin ylös kuin mahdollista. Kisoissa on standardi, että jalat ei saa tulla tankolinjan yli, mutta mä suosittelen tässä kohtaa, että ette stressasta vielä. Se on helppo korjata, ottaa jalkoja pikkasen alaspäin. Ja yleisimpiä virheitä, mitä tulee varmasalaisuus, on se, että ne jalat ei nouse mihinkään. Toinen juttu on se, että lähdetään tuomaan niitä polvia kohti rintaa. Mieluummin pidätte jalat suorassa. Sitten päästäänkin siitä samalla jo neljänteen vaiheeseen. Ja tässä neljänteen vaiheessa meillä oli lantion ojennus. Ja tämä on ehkä se muscle upin haastavin osuus, on tämän kolmos- ja neloskohdan yhdistäminen. Eli jalkojen nosto plus lantion ojennus. Koska nämä pitää saada toimimaan samaan aikaan. Heti kun meidän jalat on saavuttanut sen määränpään, niin sen lantion pitää tulla heti perään. Siinä ei voi käydä niin, että me nostaa ensin jalat, hengaillaan hetki ja sitten se lantio tulee perään, vaan heti kun jalat on ylhäällä, lantio kohti tankoa. Ja moni aina miettii siinä, että mikä se lantion oikein on, niin se on tämä liike. Mitä nopeammin sä tän teet, niin sitä helpompi se muscle up on. Ja yleisimmänä virheenä, mitä monella katsoo, miksi muscle up ei onnistu, niin on nimenomaan se lantion löysä ojennus. Jos tää on hidas, tämä liike, kun teidän lantio lähtee kohti tankoa, niin silloin se muscle up on vähän vaikea. Eli heti kun saatte teho siihen lantioon, niin tästä liikkeestä tulee helppo. Kattokaa 11 ja keskittykää siihen, miten mun jalat nousee ja mitä mun lantio tekee. Eli voimakas lantio antaa vauhtia tuolle liikkeelle. Ja jotta tämä olisi liian helppoa, niin kun meillä on jalkojen nosto ja lantion nosto, mikä tapahtuu samaan aikaan, niin tässä tapahtuu vielä se varsinainen työ, eli se, että me lähdetään painamaan tankoa alaspäin. Koska lantion tehtävä oli vaan keventää meidän vartaloa, se heittää meitä tonne ylöspäin. Nyt meidän pitää tehdä se varsinainen työ ja painaa käsillä tankoa alaspäin. Ei leivonveto, vaan painetaan tankoa alaspäin. Ja viides vaihe on sitten se kääntö sinne tangon päälle. Kun me ollaan saatu ne jalat ylös, ammuttu lantio, painettu käsi alaspäin, niin sen jälkeen meillä on se viimeinen osuus, eli voimakas kääntö sinne tangon päälle. Eli tässä voi kuvitella maailman nopeinta vatsalihasta, voi kuvitella, että yrittää heittää lippiksen pois päästä, mutta se pitää olla nopea se kääntö sinne päälle. Siinäkään ei voi jäädä fiilistelee sinne ylähtoon, sun pitää saada se kääntö terävästi sinne päälle. Okei, kun me saadaan tehty meidän ensimmäinen varmaslappi, niin mennään sitten seuraavaan vaiheeseen ja katsotaan, miten me saadaan tehty niitä toistoja putkeen. Ja yleisin virhe, kun lähdetään tekemään toisia toistoja, on se, että se yläasennossa lähdetään kaatumaan taaksepäin tai pongaltaan itsemme taaksepäin, niin siitä tulee silloin liikaa vauhtia ja rymähdetään sinne alas niin, että hyvä, ettei ne kädet ja roikku sinne tankoon ja olkapäät lähtee irti.
Eli yläasennossa on pari juttua, mitä kannattaa miettiä. Kannattaa miettiä sitä, että katse on koko ajan eteenpäin, rintakehä eteenpäin ja sä oot kuppiasennossa, kun tulet alaspäin. Se, kun sä oot kuppiasennossa, niin se kuppiasento taas kivasti tuo sut sinne arch-asentoon se seuraavaa toistoa varten. Ja semmoinen hyvä muistisääntö on se, että sen toisen toiston pitäisi tuntua samalta kuin ensimmäinen. Et jos susta tuntuu siltä, kun teet muscle-uppeja, että eka toisto on helpoin, tai vaikka toisinpäin, että se toinen toisto on helpompi, niin joku häikkä sulla on aloitushypyssä, tai sitten siinä vauhditossa seuraavaan. Katsotaan, miltä se näyttää ihan oikeasti. Okei, eli kun sä oot täällä ylhäällä, niin sä et halua tehdä tätä. Se antaa liikaa vauhtia. Etkä myöskään halua kaatua suoraan taaksepäin. Vaan sä haluat tehdä näin. Katse eteen, rintakehä edessä ja käännetään ne jalat sinne kuppiasentoon ja siitä alas. Jalat kuppi, katse eteen. Jos teidän salilla se tanko on tosi korkealla ja joudut käyttämään bokseja tai j-kuppeja apuna, niin me suosittelen laittaa 2 boksia tällä tavalla. Täällä voi laittaa ihanasti lämpöt viimeisen päälle. Ja tästä kun lähtee tekemään muscle-upia, niin joko voi laittaa toisen jalan eteen, että napsautuu toisella viereen, tai pitää itsensä valmiiksi kupissa. Ja tästä seuraavaksi napsautetaan vaan jalat yhteen. Tästä on helpompi lähteä, jos on tosi korkealla se tanko. Siinä oli bar muscle-up. Kiitos.